No niin, Hannu Toivonen, eli eilen tiukka peli Turussa sai 3 pistettä. Päällimmäiset mietteet pelistä. No pääsi, että voitettiin, että aika sekava matsi kaiken puolin, että paljon jäi parannettavaa henkilökohtaisesti kuin joukkueella, mutta pääsi, että tuli 3 pistettä ja se on se tärkein, mitä siitä pelistä otetaan mukaan. Entä sitten maalivahdin kannalta, oliko vaikea peli? Vetoja tuli ainakin paljon. No kyllä ihan riittävästi oli taas töitä, mutta no kyllä siinä oli vähän semmoisia tilanteita, mikä me pystytään kyllä joukkueenakin estämään, ja sitten että jos henkilökohtaisesti niin pitää pystyä vielä parempaa, että ei 4 maalia yleensä niin saisi omiin mennä, ja onneksi jätkät teki 5 tällä kertaa, niin saatiin pisteet. Lauantaina Lukko kotona, milloin otetaan voitto? No kyllä meidän pitää pystyä siihen omaan tiukkaan joukkueena pelaamiseen ja puolustuspeliin, että Lukko on kova ryhmä ja siellä on kovia yksilöitä ja kyllä meidän pitää pystyä paljon parempaa kuin eilen. Sitten vielä Sportin kannattajille jotain terveisiä, haluatko lähettää? No jatkakaa sama malli, että kyllä kotipeleissä on ihan uskomaton fiilis pelata ja se on ehdottomasti meille kuin 6. kenttäpelaaja tuolla, että toivottavasti jatkatte samaa mallia ja meidän fanien edessä on uskomaton fiilis pelata ja kyllä joka kerta sytyttää, että jatkakaa samaa mallia.